Löytää keskeltä Pikkarainen, Porite Akseli ja seinäsyötöllä Sofiane Porite tekee kauden 16 maalinsa. Siihen pystyy, no nyt on tyhjä maali. Ja pienen ping-pong pelin jälkeen se sieltä maalin perukolle löytää Sofiane Poriten viimeistelemänä, mutta siinä oli Lilja. Sai hienosti Lennan Cabral. Siinä on Sofiane Porite. Nätti nosto 3-0. Kolmatta kertaa tänään. Liigan paras pelaaja Sofiane Porite. Voi äitien päivät, mikä suoritus. Näytti vähän. Sieltä kulmasta nostamaan. Löytää keskeltä Pikkaraiselle ja Pikkaraisella on sitten helppo työ. Siirtää peliin 4-0. Siinä aukesi Sovon puolustus kyllä nyt tällä kertaa, kyllä kun Jokisen evää tuosta keskeltä ja siinä ei joukkueen kapteenilla ollut suuri alas. Vai Taneli Kohonen. Pichukin luuppaa. Ja nyt lähtee Maikoni. Maikon tauvaan! Siitä Sergei Pichukinilta. Hieno luuppisyyttö kulman jälkintilante ja nyt venttiili löytyy. Ja peli 5-0. Maikon tauvaan! Korhonenista antamaan. Luuppi tulee taustalta ja nyt lähtee semmonen tilikka kyllä sitten tilheen. Siellä on mummo Hillonpurki tippunut alas. Korhosen luuppi kulmasta. Ja valmi.